Joo, tässä taas. Keski-Afrikan tasavalta on hyväksynyt bitcoinin viralliseksi valuutaksi. Toinen maa maailmassa keski-amerikkalaisen El Salvadorin jälkeen. Tosi jotkut väittää, että Salvadorin kokeilu on täys katastrofi sinänsä. No, aikakaa kertoo sinänsä. Vielä on vähän, minusta vähän liian aikaista nähdä, miten käy. Tämä on muutos, mikä on nyt pikkuhiljaa tapahtumassa. Tietenkin tässähän on muistuttaa Keski-Afrikan tasavallassa vaan 4% on päässyt internettiin. Eli vielä menee pitkä aika sinänsä. Mutta muistetaan, Elon Musk tekee Starlinkia koko ajan. Onko se enää 5 vuoden päästä tämä 4%? Vai onko se 40? Siinä vaiheessa alkaa tuntua. Eli tämä on tällainen pikku muutos, mitä alkaa tapahtua. Varsinkin Afrikan ja Etelä-Amerikan ja osan Aasian kaltaisista maista. Tällaisen valuutta, no joissain tapauksissa inflaatio voi olla niin paha, että bitcoin on hyvä vaihtoehto, tai ainakin parempi. Tietenkin bitcoinkin edelleenkin heittelehti aika rajusti sinänsä, noussut alas ja ylös, nyt on käyttänyt tuossa pari vuotta vähän samana kai sinänsä. No, tosin niin se on tehnyt aiempi, ja sitten se on taas noussut. Tosin jotkut väittää, että se on suuri huijaus sitten, no, ota tästä sitten selvää. Mutta monelle maalle, ainakin kansalaisille, se on parempi vaihtoehto kuin nykyinen mikä painettu raha. Koska valtio painaa sitä, niin kuin Argentiinassa 50% inflaatio, vai onko se nykyään 60? Tai Venezuelassa. Tai Venäjällä tai Ukrainassa. Sielläkin ihmiset siirti valuuttansa bitcoiniin, se on ainakin turvallista, ne voi siirtää sen. Ja tämä voi olla se mielenkiintoinen, mikä oikeasti vaikuttaa. Koska nykyinen sodankäyntikin on taloudellista, eri valuutojen kimppuun voidaan käydä ulkoisilta taholta. Mutta miten sä käyt bitcoinin kimppuun? Kyllähän sitä yritetään, niin kuin Nigeriassa ja Intiassa on kielet, silti ihmiset käyttää sitä. Kiinakaan yrittää kieltää, mutta se yrittää sitä omaa valuuttansa, kryptovaluuttansa, vähän niin kuin Intiakin kai ymmärtääkseni laittaa. Mutta tällaiselle afrikkalaiselle maalle Keski-Afrikassa se voi olla aika hyvä valuutta, ainakin tällä hetkellä. Kun oman pankin ja muiden tekosien luoteta sinänsä, se takaa niin kuin keskuspankkeista riippumattoman järjestelmän, niin omasta kuin muidenkin sinänsä. Ja jos tässä hyväksytään se valuuttana, niin kuin jos kännykät alkaa, niin kuin ne todennäköisesti alkaa yleistyä, ja Starlink ja internetti tulee yhä enemmän ja enemmän koko ihmiskunnan ulottuville. Elon Musk rakentaa sitä, niin kuin tajutteko. No, niin siinä vaiheessa kännykällä, se on sun lompakkos jo nykyäänkin. Mutta sillä ajattelen voidaan käydä kauppaa bitcoinilla koko maailmassa. Mieti hetki. Sama valuutta on sun kädessä ja se käy koko maailmassa. Ukrainassa oli tapaus, josta toimittajat oli, ne tarvii nopeasti auton, mutta ei ollut valuuttaa tai muita, niin ei voinut. Sitten kysyi, otatko sä bitcoinin? Oti. Ne teki kaupat. Se toimii, vaikka maa on keskellä sotaa, Starlink takas internetyhteyden, tällä tavalla toimitti. Ja tässä vaiheessa nämä ihmiset, koska ajattele rahaa tallennettuna energiaa, itse asiassa bitcoinhan on sitä myös suoraan. Se on työn tai palvelun, jotka sä tuotat, niin palkka siitä tai muuta. Se on tallennettu. Ja se on aina siellä. Edellyttää tietysti, että salasanat ja muuten on kunnossa. Ja tämä on näille tällaisille maille tosi hyvä tilanne. Ne voi, kansalaisilla on vaihdannan väline. Valuutta, jota ne voi käyttää, ja hinnat määräytyy vapaan markkinan perusteella. Eikö se ole hyvä asia? Tässä kaikki. Jatko.